takana. Ja täytyy nyt ihan rehellisesti sanoa, että tää on aivan paskaa touhua. Ei sä ole paikka mikään. Se kun vaan lapsit eteenpäin. Kai et sulla on nyt jalat sen tästä toimii vielä. Paina, paina! Okei, tervetuloa mun Vätsärireissu vaellukseen. Täällä ollaan Vainosjärvellä. Aloittelin tuossa tänään aamutuimaa tuolta Kirakkajärveltä vaelluksen ja ensimmäinen päämäärä näkyy siellä jo. Tulin siinä 4-5 kilometriä vaelsiin ja pääsin täällä Vainosjärvelle, niin pistin backraftin tuohon vesille ja meloin siitä vielä semmoisen 1,5 kilometriä eteenpäin tämmöiselle hienolle hiekkarannalle. Yes, täällä ollaan. Leiri on pystyssä. Pikkasen tuossa lepoa ottanut ja murkinaa syönyt. Ja nyt se iski tässä tämmösen aika nätin kelin päälle. Hetkittäin on tullut vähän vesisadetta tässä näin, mutta kyllä tää tästä. Tämmöstä pientä viileitä tuulta ilmassa. Ja ei oo ötökkää yhtään. Matkan varrella tossa kun vaelsin tänne näin, niin tuolta Pöpelikön läpi, niin siinä oli varmaan ihan 2 hyttystä taas jopa olla. Nyt on ihan ainutlaatuinen juttu, että ei oo ötökkää ollenkaan. Ihan uskomaton juttu. Aivan uskomaton juttu. Mä niinku varauduin siihen, että täällä on tätä räkkää ihan älyttömästi, mutta eipä vaan oo. Ihan uskomaton homma. Vätsärissähän nyt ei vielä olla. Mutta sinne päin mennään, niin ideana olisi nyt sitten viikon tai 2 aikana kalastella täällä päin. Ja sanovat, että Vätsäri on erittäin haasteellinen kalastuksen suhteen, niin nyt sitten selvitellään se, että pitääkö se paikkansa. Huhhuja. Pistää pää ihan pyörällä. En oo tottunut kantelemaan tommosia 35 kilo rinkkasettejä. Ja tää on mulle ihan ensikertainen kokemus lähteä yksin ilman minkä näköistä moottorikuljetusta vaeltamaan. Mulla on toi selkä niin jumalattoman huonossa hapessa, että en oo uskaltanut tehdä näitä vaelluksia ainakaan 10 vuoteen. Tää hiekkaranta täällä näin, niin tää on aikamoinen paratiisi. Vesi on ihan jumalattoman kirkasta ja vaaleita hiekkaa siinä pohjassa. Näkee tosi syvälle tuolle. Tuossa kun rähtin kanssa meloin tänne päin, niin katsoin, että se oli vähän semmoista vihreä turkoosi väristä toi vesi. Tosi upea paikka. Huhhuh. Mutta joo, sellaiset olisi suunnitelmat. Viikosta 2 viikkoa vaeltaa täällä itärajan suuntaan päin mennään. Että mulla on semmonen alunperin oli varattu
lentokalastusvaellus, mutta nyt jostain syystä sitten niitä lentoja ei se firma pysty suorittamaan tänä vuonna ilmeisesti ollenkaan, niin se peruuntui ja piti kaverin kanssa lähteä siihen reissuun, niin ei se nyt onnistunut, mutta mä päätin, että perkele minä lähden joka tapauksessa. Kävi miten kävi. Ja nyt sitten lompsitaan sinne hissun kissu eteenpäin. Ihan ultimaattinen tavoite olisi Joulujärvelle asti päästä. Mutta se ei ole mikään pakko. Ei ole mikään pakko, että nyt mennään ihan omien voimavarojen puitteissa ja otetaan iisisti, nautitaan reissusta, kalastellaan. Mutta joo. Eipä tässä. Näillä eväillä mennään nyt tämä video tai videosarja. En tiedä yhtään, että mitä tästä tulemaan pitää, mutta näillä eväillä mennään eteenpäin ja tervetuloa mukaan. Huomenta vaan Vainosjärven rannalta. Nyt on ensimmäinen yö takana ja siinä tihkutti koko viime yön aika reilusti. Ja tälle päivälle nyt sitten on luvattu vähän lisää vettä. Eilen kun tulin tänne Vainosjärvelle, niin tuossa oli räftiä kun pumppasin täyteen, niin siinä tuli semmoinen pariskunta. Ja kyseli sitten luonnollisesti siinä, että onko kalaa tullut ja näin poispäin, mutta itsehän oli vasta silloin tullut tänne alueelle ja kertoivat, että kalaa on nyt aika huonosti syönyt, että hekin olivat vaan yhden hauen siinä saanut ja kalaa on nyt ilmeisesti jossain vähän syvemmillä vesillä tuolla noin. Ja tuossa ajattelin, että mä en tätä Vainosjärveä nyt lähde kalastelemaan ollenkaan. Ja siirryn sinne Tuulisjärvelle sitten jossain kohtaa. No niin. Matkahan sitten jatkuu tästä Tuulijärven suuntaan. Oli kyllä upea paikka tää näin. Tässä olisi viihtynyt useammankin päivän, mutta jos meinaa nähdä lisää, niin kyllä se on vaan niin, että eteenpäin pitää puskea. Eiköhän lähdetä matkaa sitten. Sama homma kuin eilen. Turvallisesti rantoja pitkin helotaan hissun kissu eteenpäin. Tänään tuntuu olevan tämmönen keli, että tulee sadekuuroja aina silloin tällä. Pohjoisesta tulee tänne päin nyt tällä hetkellä aika tumman näköistä pilveä. Oi vitsi, se on aika tumman näköinen. No, kissu eteenpäin. Joskus parisataa metriä tuonne rantaan. Tästä menee näköjään joku kelkkareitti, niin mä aion katsoa, jos mä pystyn sitä hyödyntämään. Toivotaan, että menisi tonne Tuulisjärvelle. En pistäisi yhtään pahitteeksi. Tässä sitä sitten taas mennään.
kamat pakattuna ja nyt työnnetään sinne Tullisjärvelle. Parisen kilometriä. Erittäin haastavaa maastoa. Katsotaan kun tulee käymään. On kyllä tosi kivikkoista paikkaa. Tullisjärvi se lähestyy sieltä ihan joka askeleella. Tää rankkaa touhu tämmöiselle etelävetelälle. Ei oo tottunut tämmösen, mutta kyllä tänään vähän helpommalta tuntuu kuin eilen. Katso, kroppa ajautuu sisään tähän hommaan. Noin. No niin. Sitten vielä pikku sprintti tuohon noin, niin se on siinä. Tullisjärvi. Täällä ollaan. Kamat olisi siinä valmiina raftissa. Rae vesisade loppu tossa nyt. Lähdetään etsiä sopivaa telttapaikkaa. Kuivatellaan vähän kamoja. Siitä lähtee. Raskas vesi. No niin. Ja aurinko tuli esille. Upeet. Aivan upeet. Kristallinkirkasta vettä. On tää hieno. Kattokaa nyt tätä. Nyt alkaa mulla niinku fiilikset pikkuhiljaa nousee. Vätsärin erämaan rajaaminen kulkee tuossa ihan. Taitaa noin nyppylät olla Vätsärin puolta jo. Oi. Ja meinaa tulla tippaliissi. Aikamoista matalikkoa tässä kohtaa. No niin, jes. Tulipa taas tehtyä yksi etappi lähemmäs Joulujärviä. Oi. Tässä mä pidänkin sitten pari yötä leiriä ja päästään vihdoin siihen kalastuksen pariin. Nyt on kuulkaas aika mahtava fiilis. Tosi tyytyväinen itteensä, että on päässyt näinkin pitkälle.
alkuun ei ollut oikein minkäännäköistä luottoa itteensä, että tuleeko jaksaa sykkiä, mutta kyllä se vaan niin menee, että perusterve nuori mies, niin pitäisi kyllä jaksaa. Ei ole matkat kuitenkaan mitään hirveän suuria ollut tässä näin. Tässä on mun leiripaikka sitten. Tähän näyttää oikein hyvältä. Tässä on joku kotaa pitänyt. Ai että. No niin, ja sitten päästäänkin kalastuksen pariin vihdoin ja viimein. No jos totta puhutaan, niin piti sitten käydä kopase ilman kameraa muutaman kerran ja arvakkaas mitä. En oo viittinyt tossa yhtään mitään puhua, että mikä on se kalatavoite. Niin sen verran voi paljastaa, että parin viime reissun ja tän reissun tavoite on nyt sit täys. Sieltä tuli rautu! Oi. Tätä on meidän odotettu. Ja nyt vihdoin ja viimein. Siinä se on. Aivan upea rautu. Vähänkö makea fiilis. Ai että. Oi. Aivan mahtava fiilis. Tästä lähtee. Upea alku tälle reissulle. Yes! Sanoisin, että ei ole pöllempi iltapala tähän näin. Tähän iltaan, että en olisi kyllä eilen osannut arvaa, että tänään syödään pottomuusia ja tuoretta rautua. Hyvää huomenta. Se on aika nätti keli täällä Tulijärven aamussa ja on aika se upea kyllä. Tuli mentyä nukkumaan siinä sitten lounaan jälkeen, tai oikeastaan se illallisen jälkeen. Niin nukkumaan siinä. Tuli se reilu 11 tuntia nukuttua ja teki oikein hyvä. Ja happas. Lähdetään koettaa, jos sieltä tulisi vaikka kala. Ja kiinni. Se on rauta. Rauksi. Itse asiassa aika hyvä kokoinen. Siellä on. Vitsi on iso.
Huhhuh. Oi jumatsukkeli. Henkka rautuu. Henkka rautuu. Henkka! Paukkuu, yes! Ui. On muuten iso mökkele. Oi. On aika mörkölli. Oi vitsi. Noniin, asia. Vai ei tuu Vätsäristä kala? No, olen eri mieltä. $46-senttinen rautu. Se on siinä. Voi pojat. Ei muuta kuin pannu kuumaksi. Oi. On komea kaveri. Ai että. Kyllä nyt herkutellaan. Matka sitten jatkuu eteenpäin. Siinä tuli eilen illasta Astarannalle pari melojaa kanssa. Siellä ovat. Se on hyvä merkki siitä, että kannattaa jatkaa matkaa. Kannattaa kasaan ja tästä yli tuonne toiselle puolelle muutama kilometri. Eiköhän lähde sitten matkaan. No niin, toisella puolella ollaan ja tästä sitten rykästää eteenpäin Iso-Rovijärvelle. Fiilis on hyvä. Aikamoinen nousu tässä. Ja nyt on ötökkää. Oi vitsi. Siis parane hirveästi olla tauolla. Ötökät motivoi kulkea eteenpäin. Alkumetrien polku, niin se katosi aika nopeasti siitä. Samoin niiden kanottien vihreät jäljet hävisi. Nyt lähdetään täällä ihan omiin polkuun pitkin. Mut kartalla pitäisi periaatteessa olla ainakin tuonne. Se alkumatkasta ollut ötökkää, niin nyt tosissaan piisa. Tuosta! Minä tarjoan. Nyt toki positiivinen merkki tässä näitä, että lähtee taittua tuonne alaspäin. Ei mennä enää ylös.
Siinä näkyy noita kanotin rämmäleitäkin siinä vielä. Mahtaako olla kanottia enää jäljellä? Hyvin on hinkkaantunut vissiin pohja. Siellähän se näkyy se lätäkkö. No niin. Pikku rykäsy. Täällä ollaan. Tervetuloa Isorovijärvelle. Tulipa tehtyä tää. Tämäkin etappi. Huhhuh. Siinä pari päivää tuli syötyä rinkkaa vähän tyhjemmäksi, niin kalat tietenkään ei siinä yhtään auttanut asiaa, mutta kyllä se vaan paino toi rinkka yhä edelleen. Mutta olin väärässä, ei ollut kanootti, vaan se oli vene, mitä tänne on roudattu ton matkan verran. Siellä on vastarannalla näköjään paikattukin jopa sitä vihreältä maalia. Siinä on tehty tietoinen valinta. Nyt sitten ideana olisi se räfti vesille. Lähdetään etsiä tästä alkupaikasta. Tuolta tuli tää polku tänne näin, niin lähdetään etsiä itsellänsä joku mukavan näköinen leiripaikka ja jäädään siihen sitten ainakin yöksi. Sitten katsotaan miltä maistuu. Isorovijärvi. Täällä tullaan. Tästä tää homma lähtee. Niin ja tervetuloa nyt virallisesti sitten Väätsäriin. Minä pidän tätä niinku omissa kirjoissani niin Väätsärinä. Vaikka pari yötä oltiinkin ihan Väätsärin rajalla, niin en sitä viittinyt rupea Väätsäriksi kutsua, koska se ei ole vaan läheskään tulkoon mitenkään niinku maisemaltaan samannäköistä kuin tämä alue täällä näet. Tervetuloa Väätsäriin. We did it! Tää leiripaikat ollaan aika vähissä täällä. Jaha, se olisi muonan aika taas sitten. Voitais katsoa pikkasen mitä mulla on ateriaksi varattu. Tänään on tämmönen pieni spesiaalipäivä, että mulla on yksi ekstra juttu tässä mukana. Ihan pelkästään palkitsemassa itteeni sen takia, että nyt ollaan Väätsärissä. En olisi ikinä kirjaimellisesti uskonut, että musta on tähän näin, mutta näköjään on. Mutta kuitenkin, niin mulla on tämmösen 2 litraa minigrip-pussiin pakattuna päiväannokset ja päiväannos nyt tänään koostuu tällaisesta, että on kahvia, se on yhä edelleen juomatta, sitten on kaakaota, pussillinen teetä, tossa nyt on 2 kappaletta, sitten on hunajatikku, vähän magnesiumia, sitten on magnesium, tämmönen sports drink, nestetasapaino ylläpito hommeli tossa noin ja perunamuusia, 1 pussillinen. Tässä on kuivattua jauhelihaa. Mä oon suurin piirtein ajatellut, että se olisi 2-3 päiväksi. Eli sopii ihan hyvin, että keittelee jauhelihaa ensin ja sitten laittaa sinne joukkoon perunamuusia, niin sit saa semmoisen hyvän vatkulion. Tänään kuitenkin sit mulla on itse tehty tämmöistä chili-settiä. Se on tuttu aikaisemmiltakin videolta. Nyt on vähän vähemmän itse chiliä siellä joukossa. Ei ole niin tulista. Säästyy sitten vessapaperia vähän enemmän. Siihen joukkoon sitten jauhelihaa ja sitten
ääntä kohden. Siihen pystyy sitten vaikka esimerkiksi muusia keittää, jos haluaa nyt jotain spesiaalisia kylkeä tai riisiä, ihan mitä vaan, mutta nyt menee ihan pelkästään tolleen noin. Sitten on aamupuurot. Siellä on kuivattuja hedelmiä joukossa. Se on edelleen syömättä. En ole mitään syönyt tänään. Pyhiin vatsoin lähdin liikenteeseen. Yhden kaakaon vedin eilisestä pussista. Eli en syömättä tai juomatta. Ja sitten illaksi on tällainen energiapaukku, missä on kuivattua taateleita. Joissain pusseissa saattaa olla kuivattuja hedelmiä vielä lisäksi ja sitten on pieni pala suklaata siellä. Ja tämän päivän bonus on valkosuklaa nougat mousse. Siihen vaan vettä joukkoon ja sekoitetaan ja tulee semmoista pientä herkkuu sieltä. Ei ole hääppöiset päiväateriat, mutta toistaiseksi on näillä pärjätty. Nämä voi sitten jossain kohtaa vähän näytellä lisää, jos tulee vähän toisenlainen valikoima vastaan. Tällaista tänään. Siinä se herkku nyt sitten olisi kokonaisuudessa. Roiskasin sinne paketin nuudelia vielä mukaan. Kyllä ton kun vetäsen jaksaa kyllä taas ihan hyvin. Hulppeet on kalliot. Ruvipää sekä takana oleva nyppylä. Siinä on jonkin sorti kotka pitänyt aika kaunista ääntä. Alkaa kaljaa jostain syystä tekee mieli. Älä tuu sieltä mun niska. Joo. Joo, rinkaa pitää saada huomattavasti kevyemmäksi. Ei vaan jaksa kantaa. On liian painava se rinkka. Tänään edettiin se 5 kilometriä varmaan eteenpäin. Suuri osa meloe. Sitä on niin vanha ja väsynyt. No höpö. Huomenta vaan, se on sitten keskiviikko. Täällä sitä ollaan Isorovijärvellä ja aamu 9 aamupala hommia tässä näin ja yö meni tuossa noin aika lailla sateisissa merkeissä. Keli on taas suhteellisen huono. Olin tässä noin 7 aikaa hereillä jo ja kävin kattoo vähän, niin siellä on nyppylän päällä ihan sumua, niin sinne nyt ei ole mitään asiaa vielä. Annetaan sen hälventyä siinä. Tässä kaikessa rauhassa tehdään aamupalat ja katsellaan mikä tässä nyt sitten on fiilis. Ällisjärvelle pitäisi kyllä tästä näin itse työntää. Mut yksi steppi kerrallaan. Aamupala ja sitten sen jälkeen kamaa ja pakkaasta ja sellaista. Kyllä tietty. Tästä tää päivä taas lähtee.
No niin, Äälisjärvi. Täältä tullaan. Oliko se nyt 70 metriä korkeammalla kuin tää Isorovijärvi? Kyllä tän homman tässä kelissä mieluummin tekee kuin helteessä. Askel kerrallaan, hissun kissu varoen, mikä ja kiire. Hyvä tulee. Ai. Pahin nousu on nyt takana ja kyllä tuo mörökölli tuolla selässä vaan painaa. Täytyy nyt ihan rehellisesti sanoa, että tää on aivan paskaa touhua. Maisemat on tosi jees, mutta tämmöstä saatana pakkausten kantaminen on ihan perseestä. Ei oo mun juttu. Jossain kohtaa se piti sanoa ääneen. Tuon äskeisen nousun jälkeen, niin saatana, näin se vaan on. Ei sä ole paikka mikään. Se kun vaan lapsit eteenpäin. Kai et sulla nyt jalat sen tästä toimii vielä. Paina, paina! Painaa. No niin, siellä näkyy Äälisjärvi. En tiedä näkyykö tällä kameralla. Kelit on niin huonoja, että senkin tässä harmittaa, ettei pysty vähän paremmalla kameralla kuvailemaan, mutta täällä mennään, siellä se on. No niin, melkein ollaan valmiita lähtöä. Yksi juttu vielä, niin tästä vedetään itse kuivattua kuivalihan assuun ja saadaan vähän virtaa. Seuraavaksi etappina olisi tuommoinen 2-3 kilometriä melomista, mikä on hyvin samanlainen päivä kuin kaikki muutkin päivät. Että on tässä nyt jonkinnäköinen reissusuunnitelma tehty, että semmoista 50 kilometriä ihan maun mukaan saa vetää, että jos tänäänkin maistuu, niin sen kun saa suorittaa. Mutta kyllä mä nyt on sen ajatellut silleen, että kyllä tää Äälisjärvi, niin tää on kalastuksen arvoinen koodi, koska tuossa on ihan pintomista näkynyt jo tässä rannassa ja tänään voisi jopa kala maistuukin. Mutta sanotaan vielä semmonen pieni disclaimeri, että vaikka ei kalaa tuliskaan, niin ne raudut siellä Tullisjärvellä, niin ne niinku hoiti tämän pankin mulle niinku henkilökohtaisesti jo auki, että ei ole mitään kalastuspaineita enää. Ja sama tulee kalaa vai ei. Se oli kyllä niin hieno juttu kyllä, että. Mutta takaspäinhän mennään vielä Tullisjärven kautta. Että katsotaan nyt sitten, että maistuisiko se rautu vielä sitten 3. kerran. Mut nyt lähdetään melomaan. Row, row, row your boat gently down the stream. Moan, moan, moan. Life's but a dream. Row, row, row your boat. Saadaan jatkaa tästä matkaa. Joo.
toi matka. No eipä tää nyt mulle kelvannut. Tässä oli niin paljon linnunpesiä ja antaa heidän olla nyt rauhassa. Eikä muutenkaan mitään merkkiä siitä, että siinä olisi joskus aikaisemmin joku leiriä pitänyt. Tosin se on ihan fiksu ne nuotiopohjat siistii pois sieltä eikä jätetä niitä sinne, mutta mennään nyt tälleen ja minä jatkaa eteenpäin. Mä olisin huomenna todennäköisesti tästä kuitenkin joka tapauksessa jatkanut matkaa tuonne toiselle puolelle, niin tuntuu nyt jotenkin luontevalta sitten vetästä tää backraftin ruljassi tosta noin nippuun ja yritetään tuotettiin sitten joku hyvä leiripaikka. Tosi jos sitä innostuu, niin tosta vielä pari kilometriä eteenpäin, niin sitten ollaan siellä maalissa, mihin on alun perin ollut tarkoitus mennäkin. Että Surnujärvi, Joulujärvet, siellä voisi olla useamman päivän. Nyt jää sitten tää Ällisjärvi, ainakin tällä menomatkalla kalastamatta. Paluuta en ole yhtään suunnitellut, että mitä kautta tulisi. Onko sitten se Lujapuolijärvi, tulisiko sitä kautta sitten takas tuonne Isorovijärvelle. Katsotaan, mikä on fiilis. Nyt mä olen siellä, missä niinku kotona tehtyjen suunnitelmien mukaisesti pitäisi olla. Ällisjärven itäpuolella. Tällaisessa pikkupoukamassa. Nyt on vaihtoehtona pistää tähän leiri pystyyn ja nautiskella tässä yksi yö. Tässä on vaan semmonen juttu, että kello on vasta 2:30. Ja sinne mun ultimaattiseen päämäärään olisi tästä vaan 1,5 kilometriä enää matkaa. Ja siellä mä voisin sitten viettää useamman päivän kalastella ja ottaa ihan rennosti. Taas kolikon toisella puolella on tässä semmonen juttu, että jalat kramppaa, kyljet kramppaa. Pääkin on ihan krampis ollut ihan syntymästä asti. Mut mitä tässä nyt sitten tekis? Ei oikein osaa sanoa, että yksi puolisko on sitä mieltä, että Ällisjärvelle pitäisi jäädä kalaa. Ja toinen puolisko taas sitten on sitä mieltä, että anna painaa vaan! Ui. 1,5 kilsa. No niin. Tässä sitä mennään sitten. Hyvästi Ällisjärvi. Kylmä ja märkä paikka. Ei jaksas katsoa karttaasi, kun rukkaset tonne tunnispäin vaan se 1,5 kilometriä ja välttelee pilkkomasta jalkojansa mihinkään suuntaan, niin eikö se oo sit hyvä? 1,5 kilometriä. Ei paharaasti. Just hiffasin, että tässä vissiin on päässyt jonkinnäköisiä vaelluksen makuun jo. Puolitoista kilometriä leiri pystyy ja ruokaa ja lepoa. Sitten kalastusta ja kaikkea kivaa. Joo, tiedän, että kuva vääristää ihan mielettömästi. Aivan törkeästi. Mut nyt voin ilmoittaa, että tuolla noin on minun leiripaikkani. Eikä siellä näe minkäännäköistä liikettä. Tuo on se paikka, mihin minun piti kaverin kanssa lentää. Viettää siinä muutama viikko. Mut nyt mä tulin tänne itse omin voimiin ja ainakin toistaiseksi on säästänyt aikamoisen penni.
Viimeinen etappi ennen kesäloma. 2-3 päivää tossa noin. Leiri pystyy ja kesäloman vietto. Se on nyt ansaittu. Tää on ollut pieni askel ihmiskunnalle, mutta valtava suuri harppaus JP Outdoorille. Oi, oi. Ai että. Viimeiset vedot. Täältä tullaan. Eldorado. Oikein hyvää huomenta. No niin, uusi päivä koittaa täällä Eldoradossa. Oi, pojat, mikä oli eilen kun pääsin tänne näin, niin alkoi sataa vettä ihan kunnolla. Tuli oikeastaan aika kova kiire laittaa teltat tähän pystyyn ja siinä sitten teen ruokaa ja aika nopeasti ja siinä sitten sammu meikäläisellä valot ja oho, kun yö tullut vettä. Näkee lissikin menee ihan hurru. Täällä on aika paljon kosteus. Ei kondensaatio teltas kyllä, mutta teltta on itse asiassa muuten hyvin pitänyt kosteuden ulkona. Tuossa ennen reissuun kun lähdin, niin käsittelin nämä kaikki sauvat sauvan suojausaineilla. Tein itse tärpätistä ja kirkkaasta silikonista sekoituksen ja käsittelin kaikki. Ihan hyvin on pelittänyt. Muutama tippa on tullut sisälle näistä sisätelta kannakkeesta. Täällä on tämmöset pienet hakaset, niin en tiedä onko jäänyt käsittelemättä sitten, mutta siitä pari tippaa tullut, ei mitään vaarallista. Kuivana pysytään. Joo, mutta sellaista. Nyt tästä lähtee sitten kesäloma rullaamaan ja päästään kalastelemaan oikein kunnolla ja nauttimaan. Ja tässä kun saa itteni kasattua täältä sängyn pohjalta pois, niin lähdetään vähän pikku kierrokselle katsoa, että millainen eri paikka mulla on täällä. On meinaa yksi parhaimpia, voisin sanoa. Se on sitten sama pilvinen sateinen keli jatkuu täällä nyt sitten. Onko se nyt 5. päivää putkea? Alkaisi pikkuhiljaa vähän riittää. Ei tällaisesta nauti ketään. Nyt vois melkein vaihtaa vähän reidaa silleen, että otan ötökkää ja lämpöiset kelit. Sopisko? Ne on kyllä viiltävän kylmä toi tuuli. Tekis mieli vaan mennä takas tonne telttaan lämpöiseen makupussi lämmittelemään. Mutta aloitellaan nyt sillä aamupalalla ja aamukahvilla ennen kaikkea. Sitten viritellään vähän kalastusvehkeitä kondikseen ja siitä se lähtee.
Ja kiinni. Siinä on kala. Kyllä tätä tuli etittyä. Voi vitsi. Aika pieni tuntuisi olevan. Mitäs meillä siellä on? Toivottavasti ei ole taime. Pelkään, että se on taimen. Harjus. Pieni harjus. Hyvin pieni harjus. Tää on pakko päästä takaisin. Noniin. Sit sä pääset takas kotiin. Ihan oot virkeän näköinen. Siitä lähtee. Hieno harjus. Ja kiinni on. Hyppii. Se on taime. Pakko olla. Jep. Joo, taime. Ei ole valmis vielä. Onpa se vahva. – 40 senttinen tuo on pakko päästä takaisin. Päästetään se takaisin. Kastellaan tuosta kädet ja haavi. Noniin. Leppäs tänne. Oi. Siellä on. Noniin. Päästetään kaveri takas. Tulepa sieltä. On kyllä hieno kaveri. Noniin. Sinne menee. Huhhuh. Aivan upea kaveri. Alimittainen taimen. No sen puolelle ihan sama, vaikka olisi metrinen taimen, niin minä sitä otan. Hieno nähdä, että täältä sitä kalaa löytyy kuitenkin. Että actionia löytyy. Koitetaan vielä pari kertaa vähän heitellä ja pommittaa tuonne noin. Se oli itse asiassa muuten varmaan tuo äskeinen niin isoin taimen, mitä ikinä saanut meikäläinen. Tää on vaan upea paikka. Tuli tähän leiriin eteen heittelemään muutamaksi kerraksi. Sieltähän tuli rautu. Vähän toisenlaisia puikkoja nää araudut täällä päin. Tässä on nyt vesi kiehumassa ja rautu tuossa loimutuksessa, niin olisi tarkoitus tehdä tällaista lisuketta. Itse
sekoitettua kuskusia ja soijarouhetta ja sitten siellä on lämmin kuppi sekoitettu siihen joukkoon. Erinäinen sekoitusmausteita siinä vielä sitten joukossa. Ja tää on nyt sitten valmistettu tuolla lisukkeeksi tuolla raudulla. Oli kyllä yllättävän hyvä se kuskussekoitus siinä. Toimi hyvin sen kalan kanssa. Et suosittelen koittamaan. Helppo ja yksinkertaista valmistaa itse tommosia kuskussettejä itselle mukaan retkelle. Mutta joo, keli täällä nyt näköjään tänään ei tule muuttumaan yhtään mihinkään. Pitää toivoa, että huomenna olisi vähän parempia kelejä, niin ajatuksena olisi se, että mä pumppaan tosta tuon backraftin taas täyteen ja lähdetään Surnujärveä tonne etelään päin pikkasen meloen ja kalastellaan siellä sitten. Ja ei se aurinko nyt yhtään pahitteeksi tekisi. Mutta sellaista. Ei muuta kuin huomiseen. Se on moro. Jetsulle, se olisi aamutoimenpiteet suoritettu ja on saanut tässä raftin vesille jo ja lähdetään tonne Surnujärveä etelään päin meloen ja koitetaan saada vähän ruokakalaa. Tavoitteena olisi saada se harjus sieltä ylös, niin päästään sitä halsteroimaan tuohon nuotiolle sitten. Se olisi aika jeppis juttu. Kohtapuoli ollaan tää Surnujärven lahtiosuus melottu loppuun ja sitten käännytään tästä tuonne itään päin. Siellä on semmonen kivan näköinen Poukomo, mitä katselin satelliittikuvista, että sieltä taas olla kalaa. Mennään sinne ja heitellään siinä hetken aikaa. Ja sit jos ei jaksa meloa takaspäin, niin siitä pääsee metsikön läpi aika nopeasti sitten leiriin takas. Mutta jos ei mitään hirveätä vastatulta tässä kiehkeydy, niin musta tuntuu, että melotaan vielä takaspäin sitten. Kovaa touhua täällä. Se on sitten kala kiinni. Pääsikö jo irti? Mikä tämä on? Ei vitsi, pääsikö taas irti? Rautu. No niin. Tulepa tänne. Ai vitsi. Sinä vedit nyt kaikki ihan solmuun. Ja rautua tänään sitten nuotiolla tiedossa. Ei muuta kuin takas kalastukseen vaan tuo lippausta, se on kyllä hemmetin hyvä. No. Siitä jatketaan matkaa. Aika se jees. Rautua on haettu Kaldoivista ja ties mistä. Ja nyt kun tulee tänä Vätsäriin, niin sitä tulee vasemmalta ja oikealta. Aika jees. Ja vitsi se eilinen halstarattu rautu, niin
oli kyllä aivan törkyisen hyvä. Tänään jos sais vaikka 2 tai 3, lämmittäis mieltä kyllä aikaisen kovin. Mitäs meillä on? Ei ainakaan hypi, se on pääasia. Onkohan se hauki? Se olisi kyllä varmaan katkonut siimat. Nyt lähtee taistelemaan. Varmaan harjus. Mikä se tulee? Nyt. Ei, se on rauta. Vähän isompi rauta. Juu. Mikä sä oot? Rauta. Harjus. Taimen. Ai vitsi. Ai. Elämä sinne alla. Joo, se on taimen. Siinä pitää päästä pois. Mennään tuonne rantaan päin. Noniin. Sinne lähti. Olit sä kyllä siisti. Siisti kaveri kyllä. En sua syö. Ei pelko. Huhhuh. Olipa jännittävä. Aivan uskomaton. Aivan uskomaton. Siinä oli mullakin vähän tilanne päällä. Ei uskaltanut sitä tuohon veneeseen ottaa. Olen aivan varma, että tietysti vapauttaminen kannattaa tehdä aina tuolla vedessä, niin sitten kalalla on sitten paljon paremmat mahdollisuudet selviytyä. Hohoi. Olipa jännä. Oi vitsi. Ja jos pitkä matka tästä enää sinne meikäläisen Poukamaan, lähtisikö se tuolta vissiin? Lähellä pitäisi olla. Jatketaan kohta matkaa. Tumma on keli. Ei voi muuta sanoa. Varmaan videollakin kaikki ihan tummaa. Oh, nyt on kala. Nyt on kala. Ja pääsi irti. Ai vitsi. Pelottaa aina nää koukut tähän raftin kanssa. No tästä ei oo enää pitkä kävelymatka, mutta aina vähän jännittää. Kala. Oi. Taistelee. Mitä me saadaan? Rautu. Yes! Hienoa. Kamerat kaikki tippuu. Huhhuh. Se lähti sieltä ihan itseksi. Noin. Pienestä oli kiinni. Noin. Siinä on 2 rautua. 2 rautuuhalvasteria tälle illalle. Aika jees. Oi. Älä hyppää pois.
Täystilanne täällä Boottenissa päällä. Kamerat meinaa tippuu veteen ja kala sinne samassa. Ja... Ei, et oo tulos pois. Minä ois vähän tuonne rantaa päin. Nyt on niinku täys ärdilli mulla täällä veneessä. Paluumatka on sujunut aivan loistavasti. Vielä olisi pieni etappi tossa edessä, mutta ajattelin paha pistää vaan videokamera sen takia päälle, koska Sulen Siner, por favor! Yes! Uhu! Ja hyvin rakoilee taivas. Nanna! Kyllä kelpaa. Ihan aurinko. Iltanuotiolla. Raudut siellä jo halsterissa kypsyykin kovaa vauhtia. Tulee herkkuja iltapalaksi. Tässä on vähän kerkinyt miettiä. Ollut tosi aurinkoinen, kaunis ilta ja on tullut vähän joku semmonen jännä fiilis päälle, että pitäisi vähän niinku matkaa jatkaa tästä huomenna sitten. Vähän erikoinen fiilis sinänsä, että täällä mun piti olla ihan maanantaihin asti kyllä nautiskelemassa tästä alueesta ja kalastelemassa ja muuta, mutta nyt on semmonen joku jännä fiilis iskenyt päälle, mitä mulla on jo aikaisemmin ollut näillä reissuilla, että miettinyt sitä, että mikä se mahtaa oikein olla, että tullut semmoiseen lopputulokseen, että ei oikein pysty olemaan paikallaan. Se on toi vaeltaminen ilmeisesti tehnyt meikäläiselle semmosen pienen temputota, että käy niin jotenkin kierroksilla koko aika, että ei pysty istumaan paikoillaan eikä ottaa rauhallisesti ja pitäisi vaan sinkoilla koko aika jonnekin. Käy vaan vähän niinku ylikierroksilla. Tässä ajattelin sitten, että no ei siinä mitään, että onhan tässä nyt ollut 3 yötä tässä paikassa, että ja vihdoin ja viimeisen aurinkokin tuli esille, niin mikä siinä sitten? Jatketaan matkaa hissun kissun eteenpäin ja tästä huomenna sitten lähdetään tonne Lujapuolijärvelle. On hyvin erikoinen fiilis kyllä, että vähän ristiriitainen kyllä sille, että tekis mieli jäädä, mutta sitten taas jotenkin ei vaan pysty. En oo tällaista kokenut kyllä aikaisemmin. Hyvin erikoinen. No mutta hienoja kalojahan täältä on tullut jo, että ei oo siitä kiinni, ettei täältä ois saanut sitä, mitä on tänne tullut hakemaan. Et nyt pitää vaan kuunnella itteensä ja mennä sen mukaan. Et jos haluaa mennä eteenpäin, niin mennään sitten eteenpäin. Huomenna matka jatkuu. Mutta tänään kuitenkin nautiskellaan vielä tuosta hienosta auringonlaskusta ja sitten päästään herkuttelemaan vielä rautuja. Ai että.
Huomenta vaan. Täällä on tänä aamuna aivan jäätävän hieno aamu. Vedenpinta on ihan tyyni. Luonto täysin hiljainen. Vähän niin kuin aika olisi pysähtynyt. Kalat syö tuosta pinnasta ötökkää ja on aivan maaginen hetki. Saa ehkä pikkasen kyseenalaistamaan sitä meikäläisen tarvetta lähteä pois täältä näin. Eikö niin vähäkään? On minä todella upea aamu. Ja just söi tosta noin suoraan leiri edestä. Joo. Tässä näen nyt sitten kuitenkin joka tapauksessa keittelen aamukahvit ja aamupuurot ja sitten leiripakkaus ja jatketaan eteenpäin. Pistetään johonkin kivaa paikkaa sitten leiri taas uudestaan ja katsellaan siellä sitten niitä meininkejä. Tää tulee kyllä ehdottomasti olemaan semmonen paikka, mihin niinku tulee tekemään mieli palata takas. Vähän rauhallisemmin tossuin ja mielin ennen kaikkea ja toivon mukaan joku seuran kanssa ja sitten vähän enemmän aikaa. Aikaa. Kyllä. Tää on todella hyvä paikka. Täällä on muuallakin mahdollisuuksia leiriytyä, että ei ole se ainoa paikka. Tuolla on lukuisia eri paikkoja, mihin saa telttoja pystyy ja voi sitten valita itsellesi täydellisen paikan. Mutta sellaista. Mulle tää nyt lähinnä oli täydellinen paikka sen takia, kun mä kattelin satelliittikuvasta tätä aluetta ja mietin, että tässä mahdollisesti on hyvä leirintäpaikka ja niinhän se oli. Jotenkin on semmonen fiilis, että jos mä nyt en lähde täältä pois, niin mä en pääse ikinä lähteä täältä pois. Ja se sanotakin menee, että se on hyvä lähteä hyvän sään aikana. Ja nyt on hyvä sää. Ai. Ja eteenpäin. Se huono puolihan tässä meikäläisen räftistä tällä hetkellä se, että ei ole sitä ISS-järjestelmää. Aina kun mä liikun ton rinkan kanssa, niin mä en saa sitä pakattua tonne ponttooneihin, vaan se on tässä keulassa. Ja se tekee aika lailla tuon kalastuksen liikkuessa mahdottomaksi. Pitäisi aina pistää tuonne rannille tuon rinkkoon. Sitten vasta sen jälkeen rupeaa kalastelemaan. Se on aika iso miinuspuoli. Eipä tullut sitä ajateltua, kun tän silloin aikoinaan tilasi, että tällaisia reissuja sitten oikeasti tekisin jossain kohtaa. Nyt vähän ehkä kaduttaa se ISS-järjestelmä, on ollut ihan hyvä. Eli tuolta takaa pystyy kuivaväkeessä työntää tänne ponttoneen sisälle omat tavarat ja rinkat ja systeemit, niin se olisi kyllä hyvä järjestelmä. En tiedä kyllä tosin menisikö tää meikäläisen Savotan XXL-rinkka sinne sisälle, koska siinä on toi metallinen tukirakenne tuossa ympärillä, että pitäisi olla toisenlainen rinkka, mutta joka tapauksessa niin tässä on matkan varrella ollut hyviä vesiä kyllä, mitkä on kaikki jäänyt
kalastamatta ihan pelkästään sen takia, kun on tää mörököli tossa keulalla. Siinä jos joku harkitsee räftin ostamista, niin kannattaa miettiä sitä todella tarkkaan, että haluuko siihen sen muutama ekstra huntin laittaa kiinni, että saa sen järjestelmän. Ja sitten multahan puuttuu myös spraydekki tästä ihan täysin, että minä mitä koskia en lähde laskemaan, niin se on ihan ok. Ja en usko, että mun ainakaan itse silleen fiilis on se, että haluaisin pistää jalkojeni sinne pressun alle. No, sitä pitäisi päästä kokeilemaan jossain, miltä se tuntuu. Tästä eilenkin tietysti jalkoja pystyi pitämään ihan nätisti tällä sisällä. Joo. Tottumiskysymys varmasti sekin. Mutta nämä räftit, niin nämä on kyllä hemmetin mukavia pelejä kyllä. Mulla on nyt 2 rähtiä itselleni. Kummassakaan ei jostain ISS. Jos 3. tulee jossain kohtaa, niin se on aivan varma, että siihen tulee semmonen järjestelmä sitten. Saa kamattuna mukavasti sisälle ja voi sitten kalastella. Jetsulle! Tervetuloa Lujapuolijärvelle. Täällä vähän tuulee. Tuossa oli äsken tämmönen pieni kantomatka tuolta Surnujärveltä tänne pohjoiseen suuntaan. 300 metriä, ei paha. Hiki siinä tuli, soijaa puskee. Nyt lähdetään sitten vasta tuuleen melomaan parisen kilometriä matkaa ja sitten ihmetellään vähän maisemia. Jebulis. Siinä on Lujapuolijärvi. Pohjoispää ja tästä seuraavaksi lähdetään nyt sitten selvittämään suhteellisen vaikeita reittiä tuonne Isorovijärven suuntaan. Ei ole mitään havaintoa, että mitä tuleman pitää. Tästä joku elukkojen polku lähtee heti alkuun. Seurataan sitä nyt alkuun ja katsotaan vähän, että meneekö se suunnin piirtein oikeaan suuntaan. Siinä mörkö taas odottaa. Se on ehkä muutaman kilon kevyempi kuin Surnujärvelle tultaessa. Painaa silti. Painaa. Joo. Tästä nyt sitten vaan rinkka selkää ja lähdetään isoon urakkaan. Tulee olemaan kyllä vaikea pätkä. Jokaisen kukkulan ja nyppylän takana on jotain tosi hienoa nähtävää. Tässä on taimenlammit.
Nousut on noustu. Enää ei tarvitse nousta, nyt lasketellaan alaspäin vaan. Tuossa suoraan edessäpäin on rovipää, niin mä siihtaan sinne vähän oikealle puolelle rovipäätä. Päästään siitä sitten. Onko se nyt pikku Rovijärveen jo, vai onko se taitaa kuulua itse asiassa Iso Rovijärveen. Mutta sinne kuitenkin lätäkköön ja on tässä matka. Töppöstä toiseen eteen vaan sitten. Tuolla mielestäni tuo ihan kaukaisuudessa näkyy se Vettijärvi. Ui kauheet, siellä tuli oltua vähän reilu viikko sitten. No itse asiassa, joo, viikko sitten lähdin sieltä. Tuolta lähdin. Tuntuu, että mä oon ollut täällä ikuisuuden. Noniin, sit mennään taas. Lähdettiin aamulla liikenteeseen 10:30 ja on nyt 20:05. Aivan paskana. Vesi loppuu ajat sitten. Tuossa oli noita virtaavia puroja ja katselin sitä, niin siellä oli jotain elukan raatoja siellä. Linnunraatoja, en tiedä mitä oli, mutta jotain raatoja oli siellä purossa, niin en viittinyt ottaa vettä siitä. Tässä nyt pari tuntia ollut vesi poissa. Tai siis vesi on ollut pari tuntia, tässä nyt loppu meikäläiseltä. Jano on aika suuri. Tänne alas. Alas se vähän lepo. Sitten katsotaan sen jälkeen mitä tehdään. Nyt oli kyllä kova setti kyllä. Tää on ollut kyllä niinku koko reissun etapeista ehdottomasti kaikkein vaikein. Mä tiesin kyllä ton asian, kun mä tätä suunnittelin lähtiessäni tähän reissuun, että tää pätkä tulee olemaan äärettömän kova. Siinä se rovipää nyt sitten on. Tuonne alas juomaan ainakin 10 litraa vettä. Oi, hillitön jano. Eihän tää sykkiminen missään nimessä niin kuin tähän jää. Tästä pitää seuraavaksi pistää rafti vesille ja lähtee itsellensä etsiä jotain hyvää leiripaikkaa. Otetaan nyt happea vähän. Työrukkaset on laitettu käteen. Ruvetaanhan nyt sitten hommiin. Jos 2 kilometriä melomista edessä ja sitten saadaan leiri pystyyn. On ollut aika rankka päivä tänään. Olen antanut aika lailla kaikki niin itsestäni ulos ja vetää ihan sanottomaksi. Tosi rankka päivä ollut tänään. Kilometreissä ei olla tultu paljon, mutta maasto on ollut todella haastava. Erittäin haastava. Mutta nyt kelpaa taas melot täällä näin Iso Rovijärvellä. Kivasti kimaltelee tuo pinta. Aurinko paistaa. Mieli on aika hyvä. Ylittänyt itteni tällä reissulla lukuisia kertoja. Ihan mahtava fiilis.
Sitten mennään taas. Jumalation. No ei ollut paukkuja jäljellä. Duracell. Hyvää huomenta. Oi, kyllä paljon eilen rankka vaellus. Mutta ette arvaakaan. Vaan arvatteko missä mä oon? Siinä eilen... Oliko se nyt Pikkurovijärvellä tuli todettua, että ei olisi niinku yhtään enempää paukkuja. Että ei jaksaisi yhtään enempää eteenpäin. No. Tilannehan meni sitten silleen, että pääsisin Isorovijärvelle niiden pikku ylitysten jälkeen. Sieltä Pikkurovijärveltä kun tullaan, niin siinä on pari maastoylitystä. Se on sitten hyvin lyhkäistä. Sitten päästään Isorovijärvelle. Siinä sitten meloi eteenpäin ja aurinko paistoi silmiin koko aika. Ja ei oikein niinku hyvää leiripaikkaa löytynyt ollenkaan. Ja kun ei nähnyt yhtään mitään. Ja siinä sitten meloi ja loppupeleissä oltiin sitten Isorovijärven ihan päädyssä siinä sitten. Ja ajattelin, että no siellä on pari hyvää leiripaikkaa. Tai itse asiassa yksi hyvä leiripaikka siinä veneen vieressä. No, kas kumpaa. Siellähän oli sitten pari kaveria siellä oli sitten leiriytynyt jo. Ja samat tyypit, jotka lähti sieltä Lujapuolijärveltä liikenteeseen samaan aikaan kun mä meloin siellä, niin olivat sitten tullut vähän nopeammin sieltä poispäin, kun itse meni sinne nyppylöiden päälle katselemaan maisemia. Ja ehkä todennäköisesti oli vähän huono toi reittivalintakin siinä. Siinä sitten tein aika nopeasti semmoisen päätöksen, että no, ei tässä ruveta nyt Isorovijärveen kolumaan yhtään enempää. Että mä tiedän, että Tuulijärvellä on paljon hyviä leiritäpaikkoja, niin täällä sitä nyt sitten ollaan. Siitä tuli sitten vielä iltasykkeeksi otettu kamat niskaan ja mörkön niskaan ja hilpastiin tuosta sitten pieni maastoylitys vielä sitten Tuulijärvelle. Eipä siitä, se oli aika helppo. Se meni tosi helposti ja ei ollut mitään ongelmia sen kanssa, kun oli tuolla tunturissa pomppinut ja noussut niitä älyttömiä nousuja ja kivikoissa kävelyä ja kosteikossa rämpinyt, niin tuli jo tuommoista lipokosreittiä ja täytyy sanoa silleen, että kyllä niinku tällä reissulla niin meikäläinen on oppinut niin lukemaan karttaa huomattavasti enemmän ja ottamaan huomioon sen, että mistä menee mahdollisesti kaikkein paras reitti. Että kun menomatkalla täältä Tuulijärveltä Isorovijärvellä
Ja mähän harhauduin sit polulta aika nopeasti, se katosi siitä niin ja sitten suuntavaistokin meni siinä niin. Ja vaikka kartta oli siinä, niin kyllä mä valitsin ihan hölmön reitin siitä sitten. Kuitenkin mennästiin Sorvijärvelle ja sitä harhailtiin tuo pitkin pusikoita ja ei meillä tulla siitä hommasta yhtään mitään. Ja nyt kuitenkin eilen illalla, kun mä tulin tuolta noin, niin se meni niinku rasvattu se reitti tänne näin. Että lipokas reitti. Hyvin helppo pätkä. Sillä tulee vastaan semmonen pikku kivikkoalue, niin sillä se hetkeksi aikaa se polku katoo, mutta siitä vaan kun tuuttaa alas rinnettä pitkin vaan, niin täällä sitä sitten ollaan. No, pääsin tuohon Tuulijärven rantaan sitten ja ajattelin, että katoppa, siinä on meikäläisen leiripaikka, tai viime leiripaikka, niin kuin ihan avoin, että mä työnnän siihen sitten. Lähestyin siinä sitä sitten niemen kärkeen, niin siellä sitten oli yksi leiri lisää, niin ei sitten viittänyt mennä siihen ja meloin sitten vähän pidemmällä siitä sitten. Ollaan tässä Tuulijärvellä ihan suht lähellä kuitenkin sitä edellistä leiripaikkaa. Huomattavasti. Voi vitsi, kun mä väsyttää. On paljon ihmisiä. Tai paljon. Tulee kyllä ihmisiä täällä vastaan. Ei täällä ole semmoista yksinäisyyttä kyllä oo. Että ero kyllä Kaldovin alueen paikoista hyvin paljon. Että viimeksi Kaldovissa sai olla ihan täysin yksin. Ainuttakaan ihmistä missään kohtaa, vaikka yritin oikein hakea niitä ihmisiä menemällä autiotupaan, mutta ei näkynyt ketään. Täällä näitä sitten tuntuisi olevan kyllä joka paikassa, että ihan saa leiripaikoistakin tapella. Tietysti Isorvijärvi, niin se on tosi haasteellinen paikka niiden leiripaikkojen kanssa. Ainakin noin pääreitit tuossa tavallaan silleen, että en tiedä, onko siellä sitten jossain siellä Poukamissa pohjoisessa tai etelässä. Anteeksi, idässä vai lännessä. No, mutta kuitenkin, niin kaipa se, että jostain jotain paikkoja löytyisi, mutta sinne sitten kestää vähän kauemmin melo. Tuo on ehkä mahdollisesti kaikkein hikisin reissu, mitä mä oon ikinä tehnyt. Mulla oli toi kuoritakki. Se oli kirjaimellisesti aivan hiestämärkä. Aivan litilätimärkä. Mä en oo ikinä hikoillut noin paljon, en edes saunassa. Kyllä niin eilen illasta tuli käytyäkin tuossa pesulla vielä sitten. Tuntuu, että tuo järvivesikin, niin se on kylmentynyt tosi paljon, että se on ihan jäätävä kylmä. Tuonne kun tippuu se räftistä, niin siinä aika lailla kusessa olisi. Tähän reissuun lähtiessä mä mietin sitä kovin paljon, että pitäisikö ottaa kuivapuku mukaan. No, niitä kiloja sitten oli kuitenkin aika paljon siellä repussa jo, että Tariikassa. Että ei sitä viittänyt sitten kuitenkaan ottaa. Ja hyvin on mennyt, mutta tuollainen niin turvallisuusaspekti, niin käynyt vaan tuossa mielessä, että ehkä se olisi ihan fiksua käyttää sellaistakin. Mutta eipä tuo nyt ihan niin välttämätön tietenkään ole ainakaan tällä reissulla ollut. Joo. Aivan loppu. Sitä sitten, mitähän se kello oli eilen illasta sitten jotain 90 pintaa, kun sai tähän leiri pystyyn ja sitä tuli tehtyä sitten iltapalat. Itse asiassa
Mä tiedän miksi sitä sanoo, silloin koko päivän lounas oli siinä sitten setissä ja meni pannulle se pastaa siinä sitten. Tai kattilla oli se pastaa. Ja ei siinä tarvinnut houkutella unta kyllä yhtään. Se oli kun saman tien valo pois. No. Tänään matka siis kuitenkin jatkuu. Että tosta nyt vedetään tyypilliseen tapaan taas aamutoimenpiteet ja purot ja vellit naamaa ja melotaan eteenpäin ja katsotaan millainen hinku tänään sitten on, että mihin sitä päädytään. Yhtään ei osaa sanoa. Et miten jaksaa sitten. Eilen tuli kyllä annettua aika paljon itsestään ulos. Että tästä se taas lähtee. Tää lännes paikka. Keli on hyvin tyypillinen. Pilvistä. Pääset, että sieltä taivaalta ei tule mitään niskaa. Mulla onkin täällä kenttäkeittiö pystyssä. Tää on sinänsä vähän huvittava paikka, kun tuolla on Niemennotkossa yksi nuotio, tässä toinen, ei heti vieressä 3, että montako niitä oikein tänne tarvitaan. Varmaan 4 löytyy tästä jostain, mutta vähän överit niin sanotusti. Joo, siellä aamukahvi vedet porisee. Päästään vetää sumppia. Se on se, mikä miehen tiellä pitää. Hyvin on kaasukin riittänyt. Väitän, että tällä meikäläisen kokkaustyylillä se olisi kyllä riittänyt vielä toisenkin viikon, mitä mä olin ajatellut. Nythän on vaelluksen 8. päivä. Viime viikon lauantaina aloitettiin ja nyt on sunnuntai. Saa nähdä nyt sitten kaukolta vielä kestää. Sehän tässä on niin kaikkien parasta, että kun ei millään kuljetuksella lentele tonne erämaahan, niin nyt saa ihan itse päättää se oman tahtinsa, missä on ja koska on. Ja täältä pääsee pois, jos siltä tuntuu. Esimerkiksi siellä Surnujärvelläkin, kun iski semmonen fiilis se 3 yön jälkeen, että ei jumatsukkelit. Ei pysty olla paikoilla, että pakko niin sellainen maisema liikkumaan. No niin, se sitten lähti liikkuu, että se sitten liikutettiin sitten vähän isommalla kivellä. Ja mittasin, että se oli se reitti, mitä pitkin tulin tänne Tuulijärvelle, niin se oli noin 20 kilometriä suunnin piirtein Linnuntietä pitkin, mutta suhteessa käveltynä ja melottuna, niin lähinnä käveltynä, niin kyllä se huomattavasti enemmän on. On kyllä, että se oli ihan kunnon nykäsy. Tuulisjärvi taputeltu. Seuraavaksi lähdetään Vainosjärveen kohti. Tästä on semmonen 2 kilometriä vaellusta. Kyllä. Siellä sitten taas rähti vesille. Sama homma jatkuu. No niin. Tässähän sitä sitten ollaan Vainosjärvellä. Nyt tehdään silleen, että pistetään elapohjaan niin sanotusti ja otetaan tää järvi päätyyn asti ja sitten napataan rinkka selkään ja hilpastaa se viimeinen 4-5 kilometriä maastovaellusta autolle. Kyllä. Näin on näppylät. Palataan kohta asiaan. Mulla on pikkasen
juttua teille vielä. Loppuvaellusetappi on nyt ihan hyvässä vauhdissa jo. Tässä näin jotain loppusanoja pitäisi keksiä tähän loppuun, mutta jano on niin kova. Se Vettijärven baari siellä kiiltää jo silmissä. Sen verran voisin sanoa, että jos tänne saakka pääsit niin todennäköisesti tykkäsit näistä videoista, niin klikkaappa vähän tykkäysnappulaa sieltä ja kommentinkin saa jättää. Se on vähän semmonen pieni benchmarkki meikäläisille, niin näen sitten, että kannattaako näillä vastaavanlaisilla vaelluksilla noita kameratakanella mukana. Tietää sitten vähän missä mennään, ne painaa kuitenkin se parisen kiloa, niin hullu hommahan niitä kanniskella mukana, jos ei porukka näistä videoista hirveästi tykkäile. Mutta tiedätte, miten tämä homma menee. Sieltä saa sitten painiskella ja kirjoitella, mitä mieleen nyt sitten tulee. Et jos on kysymyksiä tästä vaelluksesta, niin pistä vaikka sinne alas. Kysymystä tulee, niin vastailen sitten parhaani mukaan. Ja jos haluaa jotain henkilökohtaista viestiä laittaa, niin Instagramin kautta löytyy sitten helpoiten nämä kontaktit, niin sinne vaan sitten viestiä. Niin, sen verran vielä, että mä tuun todennäköisesti tekemään tästä vaelluksesta vielä jatkovideon, missä käydään vähän läpi erinäisiä asioita tästä vaelluksesta ja muutenkin vähän vaellusetikettiä ja sen sellaista, mitä tässä nyt niin kuin matkan varrella on vähän seuraillut tätä Vätsärin erämaata. Semmosta. Ei muuta sitten kuin näihin kuviin ja tunnelmiin. Kiitos, se on moro. Autot siintää tuolla jo edessäpäin. Sanoisin tälleen näin, että aika hyvä suoritus tämmöiseltä etelävetelältä tulla yhdellä yön ylisellä pompulla Surnujärveltä pois takas sivistyksen pariin. Ottaen huomioon, että mulla on vielä viikon vaellussafkat tuolla rinkapohjalla. Oi, oi.